Kukas helvetti sä oot? Mä oon humanoidi. Mikä? No humanoidi. Ulkoavaruudesta kato. Mä tain rampua sut. Musta tuntuu, että sä tammun mua. No, mulla on semmonen tunne, että mä losautan sut. No mulla on taas semmonen tunne, että sä et edes losauta. Ja sehän nähdään. Hei. Takas se. Se oli kallis. Nyt, hei. Nyt alkaa mennä vähän mauttomaksi. Ai. Lopetetaanko nyt tää tämmönen? Pistetään nyt vielä. Hei. Elämä nyt tämmösiä voi pitää. Mitä? Onks kello jo noin paljon? Heippa! Tuu takas. Vaimo. Ja minkä takia sulla on ylläs mun rintaliivit? Ai. Vihdoinkin. Kuule, sä jätit mut viime kerralla aika pahaa pulaa sille. Joo, se oli se kerta joo. Miten sä sen teit? No eihän se nyt meille humanoidelle ole temppu eikä mikään. Mihin kaikkeen sä sitten oikein pystyt? No, mitä vaan. No, pistäpäs vaikka 100 tohon pöydälle. Jumalauta, pistetään vaikka 2. Ui. Hei. Mä voin pistää sulle vaikka 5 hunttia, mutta sitä enemmän tarvii jotain juotavaa, että mä pystyn olemaan täällä maan päällä. Olisiko sulla tarjoa mitään? No niin, otas tosta. No niin. Kiitti. Kippis. Ai. Joo. Eikä tässä vaan alkoholia oo. Kysy vaan, että kuinka paljon. No kuinka paljon? Paljon. Hei, humanoidi. Mihin sä menit? Vaimo. Ja taas sitä ollaan vaan lonkero kädessä keskellä viikkoa. Miten mä oon unohtanut telkkarin päälle? Et oo unohtanut, vaan mä just laitoin sen päälle. Kuka se oli? Minä? Kuka minä? No minä, humanoidi. Hitsi, mä luulin, että joku hullu on murtautunut mun asuntoon. Joo, mut mä en pysty tulla esiin. Multa hävisi kroppa kokonaan. Muistatko mitä viimeksi kävi? Ei kai tässä vaan alkoholia oo. Kysy vaan, että kuinka paljon. No kuinka paljon? Paljon. Humanoidi. Nyt mä tarviin äkkiä jotain herkullista juotavaa, niin mun voimat palautuu. Mut ei hiilihappoa eikä alkoholia, muuten menee henki. Okei, lähdetääs kauppaan. Joo. No niin, sit mennään. Oot sä ennen muuten istunut autossa? En oo. Tää on ihan uusi. No ei siinä mitään. Laitat vaan turvavyöt No totta kai mä oon. Sä et kuule tiedäkään, että kuinka paljon edellä No kehitys niin. on Marsissa. Mennään sitten. Hei, kato, täällä on tämmösiä hyvännäköisiä juomia. Ei, älä ota niitä, niissä on hiilihappoa. Tuu mennään tänne, täällä on paremmat tuotteet. Onks sä siellä yksinäs? Otappa tästä huikka, niin Johan paranee. Katos! Se onnistui! Ei Jukra, miten mä korvaan tän sulle? Hei, mä annan sulle yhden toivomuksen, eli toivo jotain. Yhden toivomuksen, joo. Mä voisin yllättää mun vaimoa Joo. jotenkin. Yllättää vaimo jotenkin. Hei, mä tiedän. Tosta se varmaan yllättyy. Heippa! Hei, äläs mene vielä, en mä ihan tätä tarkoittanut. Moi. Ja selitäpäs mitä sä teet täällä vieraan naisen kanssa. Täällä oli semmonen humanoidi ja sit se otti huikan tästä Niin, maailmasta. Ja sitten aina sama laulu. Tästä edes saat kyllä nukkua sohvalla ja 3 kuukautta oot kyllä ilman.